Moikka ihmiset! Tänään mä puhun teille vähän ystävistä kautta ystävyydestä. Mä rupesin tässä yksi päivä kelaamaan sitä, että mitä tärkeää se on, että on ystäviä. Edes se yksi ystävä, koska se on tavallaan tosi vaikeaa elää, jos ei sulla ole ystäviä, koska se elämän merkitys jotenkin, tai niinku elämisen merkitys jotenkin laskee siinä, jos ei sulla ole ketään. Niinku ei välttämättä se, että sulla on vaan perhe, vaan se on tosi tärkeää myös se, että totta kai perhe on niinku tärkein ehkä kaikille. Mutta se on myös tärkeää, että sä et vaan näe aina niitä samoja naamoja, aina vaan niinku perhettä, mitä sä näet muutenkin koko ajan. Niin sen takia se on myös tosi tärkeää, että on ystäviä. Ja mähän on sanonut aika paljon sitä, että mulla ei oikein ole ystäviä. Ja on mulla ystäviä, joo. Mut mulla on tosi vähän niitä aitoja ystäviä. Tai kenenkaan mä mietin tavallaan eniten aikaa tai puhun eniten, niin niinku oikeastaan kolme. Ja mua on käytetty niinku tosi paljon hyväksi. Mun ystävät on käyttänyt mua hyväksi, niinku mä oon kertonut, et kun mulla on ollut tupakkaa tai rahaa tai ruokaa, niin mä oon kelvannut. Ja sit kun mulla on mennyt hyvin, niin totta kai mä oon silloin ollut niiden mielestä tosi kiva ystävä. Mut sit kun menee huonosti, niin kappas, silloin huomaa sen, että ketkä on ne aidot ystävät ja ketkä ei. Nimittäin aito ystävä ei jätä sua, on sit tilanne mikä tahansa. Ja millainen sit on feikki ystävä? Feikki tai huono ystävä on just sellainen, joka käyttää sun hyväksi. Eli just sellainen, että silloin kun se tarvii jotain, niin se voi olla sun kanssa ja ottaa sun yhteyttä. Mut sit kun se ei tarvii, niin se ei ota sun yhteyttä. Tai sit vaan sellainen. Mä en tykkää sanoa nyt rumasti, mutta sellainen kusipää, joka ei niinku hyväksy sua sellaisena kuin sä oot. Ja hyvä ystävä on sitten sellainen, joka hyväksyy sut sellaisena kuin sä oot. Ja on sun kanssa niinku mitä vaan tulee vastaan. Et vaikka sulla menee huonosti, kuinka huonosti tahansa sun, niin se ystävä on siinä sua varten, et se ei jätä sua. Ja ystävyydessä on tärkeetä se, että molemmat on niinku hyviä ystäviä. Et ei sillä, että yksi on huono ystävä ja toinen on hyvä ystävä. Ja sit toinen, mikä on myös tosi tärkeä, on se, että hyvä ystävä osaa puhua, eli niinku kertoa miltä tuntuu ja jos menee huonosti, että miksi on näin. Mutta myös osaa niinku kuunnella. Että ei pidä olla jompaakumpaa, että vaan puhuu tai vaan kuuntelee, vaan oikeastaan sitä pitäisi olla niinku molempia. Ja ystävyyssuhteessa on myös tärkeää se, että rakastaa sitä toista. Ja se on tosi tärkeää se, että kun sä rakastat jotain ihmistä, että sä kerrot sen ja sä näytät sen. Totta kai ihmiset kertoo tai näyttää ne eri tavalla. Jotkut kertoo tai näyttää niinku sillä, että ne asettaa rajoja toisille. Jotkut näyttää sen sillä, että ne kertoo, niinku, että hei mä rakastan sua. Jotkut näyttää sen halaamisella tai niinku, niin. Vähän outo tapa, mutta on sellaisia ihmisiä, jotka kertoo rakastavansa ihmistä niinku sillä, että se niinku tiuskii tavallaan. Tai silleen, niinku, että miten mä sanoisin, että on silleen, että sä oot tosi ärsyttävä. Sit oikeesti niinku haluis sanoa, että hei mä rakastan sua, mä vaan nyt kehtaa sanoa sitä. Kun sitten jotkut on niinku minä esimerkiksi, niin mä tykkään tosi paljon niinku fyysisestä kosketuksesta, niinku, että mä tykkään haloillaan tälleen. Ja mä oon sellainen, mä sanon niinku ihmisille, joita mä rakastan, että mä rakastan sua. Mä välttämättä, jos en mä kehtaa sanoa ihmiselle sitä, niin sit mä joko on niinku silleen, että hei vinkki, niinku, että joo mä tein sulle ton ja mä tein sulle tän, koska vinkki, mä tykkään susta tosi paljon. Ja ihmisiä ei myöskään pidä yrittää miellyttää. Että jos joku ei hyväksy mua sellaisena kuin mä oon, niin sit antaa olla, koska kenenkään ihmisen ei tarvitse muuttua toisen vuoksi. Niin mä sanoin äsken, että mulla on kolme ystävää, silleen aitoa ystävää. Mä sanoin, että mä neljä. Mä en muista monta mä sanoin. No mut kumminkin mulla tuli mieleen, että mulla on niinku neljä. Tai siis mä en nyt sano, että kaikki nämä muut on huonoja ystäviä. Mä tarkoitin sellaisia, kenestä mä oon A satavarma, että on mun aitoja ystäviä. Ja B, kenen kanssa mä oon eniten tai kehen mä otan eniten yhteyttä. Jos mä aloitetaan vaikka Hannasta. No Hanna tietää kaikki. Eli mun ei tarvi varmaan selittää kauheasti Hannasta, mut Hanna on kestänyt mua 5 vuotta. Mä oon ollut vaikea, mä oon ollut helppo, mä oon ollut vähän kaikkea. Mä oon oikeesti tosiaan, mä oon tosi vaikea ihminen välillä. Ja sen on Hanna huomannut varmaan aika monta kertaa. Mut mä en oo vaikea ollakseni ilkeä, vaan koska mä vaan oon tällainen ja mä en oikein voi asialle mitään. Mut siis Hanna on aivan ihana ihminen, Hanna on mulle tosi tärkeä, niin kuin toinen äiti, jonka mä sanonut varmaan 10, 100, 000, 000 kertaa, eli kaikki tietää sen jo. Mut niin, mä rakastan Hannaa tosi paljon, ja mä riitellän aina, tai en tiedä usein Hannankaan, mut aina väliin me ei tule riitaa, niinku oikeasti riitoja. Mut se johtuu ihan siitä, että me ollaan tosi samanlaisia, ja me ollaan mä oon niin, niin oma itteni Hannankaan, että mä uskallan riidellä sen kanssa. Ja mä välitän siitä niin paljon, että mä uskallan riidellä. Jos mä en välittäisi siitä ihmisestä, jos se mä ois oma itteni, mä en riitellä sen kanssa myöskään. No tää kuulostaa tyhmältä sanoa, mut mun vanha rehtori, joka on siis nykyinen, mun nykyinen ystävä, se oli yläasteella koko ajan mun rehtori ja mä vihasin sitä yli kaiken 7 ja 8 ja sitten vasta 9 mä rupesin tykkää siitä ja siis mä en voi kuvitella, että mulla vaihtuu mood tälle, mulla ei ikinä vaihdu tälle, että mä vihaan ja sit mä yhtäkkiä rakastan tavallaan mun tyttö on vaihtunut sille, niin mä oon hoidettu sen koiran, se Cesar on siis sen koira ja siis tää mun vanha rehtori, nykyinen ystävä, sekin on aivan ihana ihminen, että se osaa todellakin näyttää sen, että se välittää musta ja niin se tuntuu tosi kivalta se, niin kun, että siitä huomaa, että se oikeasti niinku välittää ja
niin, sen luonne on vaan niinku tosi ihana. Sitten mulla on tietenkin Jessy. Jessystä mä en varmaan kauheasti ole kertonut, mutta Jessy on ollut mun paras kaveri nyt pari vuotta. Et mä oon tykännyt, mä oon digannut tästä ihmisestä ihana alusta asti, kun mä siihen tutustuin, ja siis se on aivan huippumuija. Jessy asuu Espoossa kauan, ja nyt se muutti Mikkeliin joskus, en mä tiedä, on sit kuukausi jo. Ja se oli mulle tosi kova paikka, että se tuntui niinku, kun se olisi jättänyt. Mutta vaikka mä pidän siihen edelleenkin yhteyttä, vaikka se ei muuttanut silleen loppujaksi, vaan se muuttaa kyllä kohta takaisin Espooseen onneksi. Jessy on tosi ihana ihminen sekin, ja Jessy on tosi empaattinen ihminen. Jessy on tosi samanlainen kuin minä, mutta sit samalla tosi erilainen, sen takia meillä synkkaa tosi hyvin. En mä tiedä, Jessy on vaan niinku mun paras ystävä. Ja sit viimeisenä, mutta ei vähäisempänä, on Jenni. Jennistä mä en ole itse asiassa kertonut vielä mitään. Mä tutustuin Jenniin pari kuukautta sitten. Tää on aika hauska tarina, tai tarina. Mähän olin siellä Laakstadissa mun vanhalla koululla puhumassa masennuksesta ja itsetuhoisuudesta. Ja Jenni oli ollut kuuntelemassa siellä mua. Ja sit se oli miettinyt silleen, että se halusi niinku auttaa mua, tai se niinku tunsi silleen, että sen pitäisi auttaa mua, tai sille. Sitten se oli sille mun vanhalle rehtorille sanonut, että jos mä aloittaisin niinku life coaching tunnit. Jos mä aloitin tunnin, eka meni ihan hyvin, ja mä huomasin, että Jenni on aivan ihana ihminen. Nyt toka tunti ei mennyt kauhean hyvin, mä en nyt kerro, mitä siinä tapahtui, mut siitä tuli itkua koko se tunti, ja no joo. Sitten Jenni päätti, että me laitetaan life coaching niinku tauolle, että mä en ole valmis siihen, koska se niinku life coachaa silleen niinku terveitä ja mä oon niinku sairas, koska masennus. Niin sit se päätti, että se pysyy mun elämässä, mut niinku ystävänä kautta tukihenkilönä. Ja se mikä on se hauska juttu on se, että mä oon tuntenut tosiaan Jennin joku pari kuukautta. Ja Jenni on mulla nyt kuin joku niinku isosisko. Siis Jenni on 28, eli mua vaan 8 vuotta vanhempi. Niin se on siis oikeesti se on niinku, siis jos olisi ollut edellinen elämä, niin se on ollut mun sisko. Oikeesti. Ja mä oon tuntenut sen kauan, koska niinku meidän synkkas heti. Ja meistä tuli heti niinku tosi läheisiä heti, mikä meistä tuli paris päivässä niinku tosi läheisiä. Ja tää kuulostaa niin oudolta, koska kukaan, kenestäkään ihmisestä ei ikinä tullut mulle niin äkkiä läheinen kuin mitä Jennistä on tullut. Ja meillä on varmaan synkkaa just sen takia niin hyvin, että me ollaan tosi erilaisia, mutta me ei kumminkaan olla liian erilaisia. Mut Jenni on siis aivan ihana ihminen. Mä oon niin onnellinen, että mä tutustuin siihen ihmiseen. Siis se oikeesti yrittää auttaa mua parhaansa mukaan ja sen huomaa. Ja niinku, mä voin kuvitella, että joku ihminen vaan tulee mun elämään yhtäkkiä oikeesti haluaa auttaa mua niinku niin 100%. Jenni on aivan ihana ihminen, Jenni on tosi tosi empaattinen. Jennillä on avaimet muhun, se on aika helposti sanottu. Eli siis Jenni tietää tasan, mitä käyttäytyä mun seurassa. Tai silleen, että jos mä oon vaikka ihan paniikissa tai vihanen tai jotain, mä oon sellainen hulivili, niin Jenni on tosi rauhallinen. Eli Jenni pysyy tosi rauhallisena. Ihan sama mitä mä teen, mitä mä sanon, niin Jenni on rauhallinen. Ja se on se, joka auttaa muuhun. Mä en voi ottaa sellaista hösläjää mun viereen, jos mä oon ihan silleen. Silloin se pitää olla rauhallinen, niin kuin Jenni. Ja Jenni vaan tietää, miten käsitellä mua. Se tietää niinku, mitä se pitää tehdä, jos mä itken. Se tietää, mitä se pitää tehdä, jos mä nauraan. Se tietää, mitä se pitää tehdä, jos mä huudan. Se on niinku, se on oikeesti, kun se olisi tuntenut mut niinku koko mun elämän. Ja siis Jenni on mulle oikeesti ihan tosi tärkeä. Ja sit yksi asia on se, että Jennillä on niinku aivan lumoava hymy. Siis sen hymy, oh my god. Siis kun vaikka mä olisin niinku maailman vihasin just tällä sekunnilla ja Jenni niinku hymyilee. Se ei tarvitse olla tälleen. Niin jotenkin mä niinku, siis jotenkin mun niinku tää mielellä vaihtuu heti ja sit mulla rupee itekin hymyilee. Siis mä en tajua, että se hymy on jotenkin sellainen kauhean tarttuva ja siis se on aivan ihana sen hymy. Mutta jos me vedetään nyt tähän joku yhteenveto, niin she's a perfect friend. Vielä vähän tästä ystävyydestä sen verran, että mä oon tajunnut sen, että niinku, ne, jotka on huonoja ystäviä, niin niillä on tosi helppo käyttää hyväksi ihmisiä, jotka on tosi kilttiä ja hyväsydämisiä. Esimerkiksi minä. Mä oon liian kiltti mun kavereille. Et mun kaverit pyytää mut rahaa ja ne on mun vikat rahat, niin mä annan yleensä tai niinku lainaa tai silleen. Mä oon oikeesti ihan liian kiltti mun kavereille ja mä tiedän sen itsekin ja mä oon tosi hyväsydäminen ihminen. Ja sen takia mua on helppo käyttää hyväksi. Ja se on itse voi olla tosi vaikea huomata se, että hei, käyttääkö sitä ihminen hyväksi mua vai onko se nyt niin kuin aidosti mun ystävä. Mä huomannut, että ulkopuolisilla on paljon helpompi nähdä se, että ketkä on aitoja ystäviä kuin, niin kuin itse. Koska se on se, että ihminen niin kuin haluaa uskoa siihen, että toi on nyt aito ystävä, että ei toi tekisi mulle mitään pahaa. Sä et halua myöntää sitä, että hei, et ehkä toi ei olekaan maailman paras kaveri. Ja vielä viimeinen juttu. Käyttäytykää niin, mitä te haluatte, että toiset ihmiset käyttäytyy teitä kohtaan. Eli jos te olette hyviä kavereita, niin luultavasti teitäkin kohtaan ollaan hyviä kavereita. Koska se on tosi tärkeää, että se hyvä kaveruus on molemminpuolinen. Ciao.